Moikka, mä oon Eerika ja mä oon Nordnetin asiakaspalvelija. Tämän videon tarkoituksena on tutustua Nordnetin sivuihin läpikotaisin. Tervetuloa mukaan! Nordnetin sivuja voi selailla ilman, että on kirjautunut sisään, mutta jotta me päästään kaikkiin näihin palveluihin ja sivuihin käsiksi, niin aloitetaan ihan ensin kirjautumisella. Nordnetin kaksivaiheisessa tunnistautumisessa käytetään puhelinsovellusta apuvälineenä. Eli ensin ladataan meidän puhelinsovellus. Tämän jälkeen painetaan Scanna QR kautta tunnistaudu -painiketta, josta sä pääset tekemään kertaluontoisen pankkitunnistautumisen. Kun pankkitunnistautuminen on tehty onnistuneesti, luodaan itselle 6-numeroinen turvakoodi. Ja tämä turvakoodin voi sitten yhdistää esimerkiksi sormen tai kasvojen tunnistamiseen. Ja sitten kun sovellus on käyttövalmis, niin voidaan kirjautua meidän palveluun. Eli nyt me ollaan tosiaan tässä Nordnetin etusivuilla ja kirjautuminen tapahtuu täältä oikeasta ylänurkasta kohdasta kirjaudu. Eli nyt kun ollaan painettu siitä kirjaudu-kohdasta, niin saadaan näytölle tämmöinen QR-koodi. Ja se QR-koodi luetaan nyt sen puhelinsovelluksen avulla. Eli puhelinsovelluksessa klikataan kohtaa Scanna QR kautta tunnistaudu, jolloin me saadaan kamera esiin. Ja kamera osoitetaan kohti QR-koodia, ja sen jälkeen sä laitat siihen joko sun 6-numeroisen turvakoodin, tai käytät sormen tai kasvojen tunnistamista kirjautuaksesi sisään. Eli kirjautumisen jälkeen tullaan tämmöiselle yleisnäkymäsivulle. Ja tässä ihan ensiksi niin täältä sivun alhaalta voi käydä muuttamassa tätä taustaa tummaksi, jos pitää tästä enemmän. Täältä voi valita tätä värimaailmaa. Eli tästä vasemmalta löytyy tilit, kaikki aktiiviset tilit, ja mikäli esimerkiksi olet aloittanut lapselle säästämisen, niin lukisi tässä valtakirja ja sen alla sitten lapsen tili. Ja tästä tosiaan pääsee avaamaan uuden tilin ja vielä tämmöinen talletuskohta. Ja tässä sivun keskellä on tämmöinen tuottograafi kaikkien henkilökohtaisten tilien osalta, eli tässä näkyy tilien arvot yhteensä. Oma pääoma, saldo, markkina-arvo, käytettävissä oleva rahamäärä. Tästä pystyy muokkaamaan tätä graafia, eli tästä voi katsella 3 kuukauden ajalta, 6 kuukauden, vuoden alusta tai sitten esimerkiksi 5 vuoden ajalta. Mennään sivulla vähän alaspäin, eli tässä on salkkuni, nousijat ja laskijat. Eli tässä löytyy pörssilistatuille nousijat ja laskijat ja sitten myös rahastoille oma välilehti. Täältä oikealta löytyy omistusteni tapahtumat. Eli nyt keväällä kun yritykset jakavat osinkoja, niin täältä löytyy sitten osingonmaksupäivät esimerkiksi ja yhtiökokouspäivämäärät. Ja tässä alapuolella vielä omien omistusten tämmöisiä uutisia sitten, ja klikkaamalla pääsee lukemaan lisää. Sitten tästä löytyy tästä ylhäältä tämmöiset yleisimmät välilehdet, mutta ne löytyy myös sitten täältä sivuni kohdan alta. Eli tää sivuni yläotsikon alta löytyy nyt tämä yleisnäkymä, mitä käytiin juuri äsken läpi. Sitten siirrytään tänne omistuksiin. Eli nyt ollaan tässä omistukset-sivulla ja täältä ylhäältä pääsee valitsemaan, mitä tiliä haluaa tarkastella. Että jos olisi useampi tili, niin tästä pääsee sitten valitsemaan sen tilin, mitä haluaa katsoa. Ja tosiaan tässä näkyy ihan ensimmäisenä kehitys tänään, oma pääoma ja sitten käytettävissä. Ja tässä on sitten tämän salkun tuottograafi. Tässä voi samalla tavalla kuin tuolla yleisnäkymässä niin valita näitä vuoden alusta tai 6 kuukauden ajalta tai 3 kuukauden ajalta. Voi itse tästä käydä klikkailemassa. Täältä löytyy tarkemmin vielä eriteltynä tämä oma pääoma, eli täällä on markkina-arvo ja sitten on eriteltynä myös tämä saldo täällä alla. Ja sitten jos on valuuttatilejä, niin tässä näkyy myös ne valuuttatilien saldot. Katsotaan tätä tarkemmin vielä sitten myöhemmin. Sitten liikutaan alaspäin tässä sivulla, eli nähdään pörssilistatut omistukset, eli osakkeet ja ETF:t tulee tähän näin. Tästä klikkaamalla nimikohdasta tästä niin saa vaihdettua aakkosjärjestykseen. Täältä löytyy sitten lisää tietoa, eli tuottohistoria, tunnusluvut ja osingot. Eli täällä näkyy sitten milloin seuraava osingonmaksupäivä on. Ja näitä pystyy myös näitä muita, eli tässä on kappalemäärä, keskikurssi, arvo. Näitä voi klikkaamalla sitten muuttaa ja vaihtaa eri järjestykseen näitä omistuksia. Sitten mennään tänne alaspäin, niin löytyy rahastoille tämmöinen samanlainen lista. Eli rahastot löytyy tästä ja samalla tavalla tästä klikkaamalla niin voi vaihtaa aakkosjärjestykseen nämä rahastot. Ja täältä löytyy sitten kehitys ja vielä muita tietoja sitten näistä rahastoista. Ja nyt palataan vielä tähän
oma salkkuni osioon ja täällä oli tosiaan tämä katso valuuttatilit. Eli jos sä oot avannut valuuttatilejä, niin täältä löytyy nämä kaikki valuuttatilit ja pääsee myös tätä kautta avaamaan itselle valuuttatilin, jos semmoisen haluaa avata. Valuuttatilin avaaminen on maksutonta. Eli näitä valuuttatilejä tosiaan ei ole pakko avata, mutta jos niitä ei ole ja käyt eri valuutassa kauppaa, niin Nordnet tekee tämän valuutanvaihdon puolestasi, jolloin se on sitten hieman kalliimpaa. Ja sitten taas, jos avaat valuuttatilin itsellesi, niin silloin sun tulee itse suorittaa ne valuutanvaihdot. Valuuttatilin avaamista varten tulee tehdä tietämystesti ja luottosopimus. Eli täältä tosiaan tapahtuu tämä valuuttojen vaihto. Täältä löytyy sitten tämmöinen vaihda kaikki -painike, ja sitä painamalla voit esimerkiksi vaihtaa kaikki Ruotsin kruunut euroiksi, eli koko summan pois täältä. Ja täältä sitten löytyy alustavat valuuttakurssit. Ja täältä vielä hyvä huomioida, että täältä pääsee vaihtamaan sen salkun, mitä se koskee. Tästä tosiaan roskakorin kuvakkeesta niin voi sitten poistaa valuuttatilin, kun se on tyhjennetty. Ja valuuttojen vaihto tapahtuu 3 kertaa päivässä, ja kun olet tehnyt tämmöisen valuutan vaihdon, eli klikannut tuosta vaihda, niin siirtyy se tänne käynnissä olevat vaihdot. Eli se tulee näkyviin tähän odottamaan toteutumista. Sitten lähdetään eteenpäin täältä sivuni kohdasta jälleen, eli yleisnäkymä ollaan käyty läpi ja tämä omistukset-sivu. Sitten mennään tänne tilitapahtumiin seuraavaksi. Eli täältä löydät kaikki tilitapahtumat. Täältä ylhäältä voi taas valita tämän, mitä tiliä haluaa tarkastella, eli täältä löytyy sitten kaikki tilit. Täältä voi myös klikata, että valitsee aktiiviseksi kaikki tilit, näin. Ja täältä pääsee sitten valitsemaan tätä päivämäärää, eli täältä voi valita ihan haluamansa ajankohdan tai aikavälin, miltä ajalta haluaa näitä tilitapahtumia tarkastella. Eli voidaan esimerkiksi valita täältä joku päivämäärä tuolta noin ja sitten tähän päivään asti, niin täältä tulee sitten lista kaikista tapahtumista tältä aikaväliltä. Ja täältä voi sitten käydä, täältä voi valita kuinka monta tapahtumaa haluaa, että näkyy kerrallaan. Ja täältä sitten kun on valinnut nämä päivämäärät tähän näin, niin voi valita tapahtumatyypin, eli täällä on erilaisia suodattimia. Voidaan esimerkiksi valita kaikki ostot ja myynnit tältä aikaväliltä tai osingot, jolloin se näyttää sitten kaikki osingot, jotka on maksettu sitten tällä aikavälillä. Sitten voidaan vielä tarkentaa sitä, eli voidaan valita arvopaperi täältä klikkaamalla, niin sitten saadaan vaan sen kyseisen arvopaperin tapahtumat esiin. Täältä voi vielä valita valuutan. Ja tosiaan tästä voi viedä tämän tilitapahtumat, ne voidaan viedä Exceliin, jos haluaa pitää esimerkiksi kirjanpitoa itse, niin tämmöinen CSV-tiedosto, Excel-tiedosto. Tai sitten voi luoda itselleen PDF-tiedoston tästä klikkaamalla. Täältä löytyy tämmöinen asetukset-painike, eli täältä voi sitten valita eri, että jos haluaa esimerkiksi valita kompaktin näkymän tai suurentaa tätä riviväliä, niin täältä voi käydä muokkaamassa sitten. Ja tänne asetuksiin saattaa tulla lisää ominaisuuksia, joilla sitten pystyy itse muokkaamaan tätä näkymää. Ja täältä alta tosiaan löytyy vielä tapahtumahistoria ja saldo tältä kyseiseltä aikaväliltä. Sitten jatketaan täältä sivuni kohdasta taas eteenpäin tänne osingot-sivuille. Ihan ensimmäisenä täältä ylhäältä niin valitset sitten, että minkä tilin osinkoja haluat tarkastella. Eli tästä klikkaamalla saat valittua sen tilin mitä haluat tarkastella. Ja tässä näkyy sitten tosiaan kaikki osingot yhteensä. Täällä näkyy sitten vielä eriteltynä nytten saadut, eli kaikki saadut osingot ja sitten tulevat, jos niitä on jo tiedossa. Tässä on eri palkkeja, joissa näkyy sitten vuosittain nämä saadut osingot. Ja tosiaan klikkaamalla tätä palkkia, niin tulee näkyviin vielä sitten tälleen kuukausikohtaisesti. Eli täältä näkyy sitten joka kuukausi mahdolliset saadut osingot ja sitten tulevat osingot näkyy myös täällä sitten. Ja täältä pääsee klikkaamaan takaisin tähän aloitussivulle. Ja täältä oikealta löydät vielä nämä kaikki eriteltynä, eli saadut osingot ja tulevat osingot. Ja täällä on tosiaan osakekohtaisesti nämä. Ja täältä alhaalta löydät vielä osinkoa maksavat omistukset, eli täältä sitten löytyy esimerkiksi lisätietoa siitä, että milloin on seuraava maksupäivä.
Ja täältä tosiaan alhaalta löytyy tämmöinen samanlainen asetuspainike niin kuin muiltakin sivuilta, että täältä pääsee sitten muokkaamaan tätä näkymää ja tosiaan sinne saattaa tullakin lisää asetuksia sitten tulevaisuudessa, niin sieltä voi käydä tarkistamassa, että jos haluaa muokata tätä näkymää oman näköiseksi. Ja sitten mennään eteenpäin täältä sivuni kohdasta. Seuraavaksi käydään läpi tämä omat luotot ja lainat. Eli jos sulla olisi kaupankäyntiluotto käytössä, niin täältä löytyisi sitten kaikki siihen omaan luottoon tai lainaan liittyvä tieto, jos olet semmoista kaupankäyntiluottoa hakenut. Eli jos kaupankäyntiluotto kiinnostaa, niin meiltä löytyy siihen tämmöinen erillinen, todella kattava video. Ja linkki tosiaan tähän videoon löytyy tämän videon kuvauskentästä. Ja jatketaan täältä sivuni kohdan alta, eli kuukausisäästösopimus on meidän seuraava sivu. Eli tosiaan, jos sä haluat automatisoida sen sun säästämisen, niin täältä voi kuukausisäästösopimuksen käydä tekemässä joko tämmöisen kuukausisäästösopimuksen tai ETF-kuukausisäästösopimuksen. Ja tosiaan näitä rahasto-kuukausisäästösopimuksia voi tehdä useamman ja ETF-kuukausisäästösopimuksia voi tehdä vain ainoastaan yhden. Ja tästä eli uusi kuukausisäästösopimus, tästä klikataan nyt sitten ensin. Eli tästä pääsee nyt sitten valitsemaan, eli täältä löytyy tämmöinen valmiiksi hajatettu ratkaisu, josta sä voit valita yhden meidän 3 Nordnet One-rahastosta. Sitten löytyy tämmöinen opastus kuukausisäästösopimuksen luomiseen, eli jos et vielä tiedä, mihin haluaisit sijoittaa, mihin rahastoihin, mitkä sopisi just sulle, niin tästä pääset alkuun sitten. Eli täältä ihan oikealta löytyy sitten tämä vastaavanlainen kuukausisäästösopimuksen luominen ETFille. Mutta nyt me kuitenkin tiedetään, mihin rahastoihin me halutaan sijoittaa, niin me valitaan tämä 3. vaihtoehto, eli säästä rahastoihin. Ja ihan alkuun tässä valitaan tili, jolle tämä kuukausisäästösopimus tehdään. Sen jälkeen tänne laitetaan tämä rahasumma, eli kuinka paljon haluat säästää kuukaudessa. Eli tähän valitaan summa. Sen jälkeen painetaan seuraava. Ja täältä päästään valitsemaan nyt näitä rahastoja. Eli tässä on nyt tämmöinen muutama jo suosittu tämmöinen vaihtoehto, eli indeksirahastot, korkein tuotto ja vastuulliset. Eli jos me tiedettäisiin, että me halutaan indeksirahastoihin nyt sijoittaa, niin voidaan klikkaa suoraan siitä. Ja sitten tähän tulee lista Nordnetin tarjoamista indeksirahastoista. Täältä nyt voidaan sitten lisäillä, eli valitaan esimerkiksi tämä Nordnet Suomi-indeksi. Tästä lisäpainikkeesta klikataan ja se ilmestyy tänne sopimukseen. Jos halutaan lisätä toinen, niin voidaan esimerkiksi täältä valita vaikka Nordnet USA-indeksi ja klikataan lisää. Ja tästä tosiaan voi sitten vielä etsiä rahastoja, eli jos on joku tietty mielessä avautuu tämä sama sivusto, mutta täältä voi sitten vielä klikata etsiä rahastoja, eli voi ihan mitä tahansa etsiä täältä näin. Sitten kun me ollaan valittu nämä meidän rahastot, niin sitten voidaan vielä valita, että kuinka paljon halutaan laittaa kumpaankin rahastoon. Eli jos halutaan jakaa tämä ihan 50-50, niin sitten tässä on valmiiksi hajautettuna jo tämä. Jos halutaan lisätä enemmän painoarvoa esimerkiksi tähän Nordnet Suomi-indeksiin, niin voidaan valita vaikka tähän 60% ja tähän sitten 40%. Eli tässä voi itse sitten valita prosenttiosuudet. Eli nyt kun me ollaan valittu meidän rahastot ja sitten summat tähän näin, niin sitten painetaan seuraavaa. Täältä päästään valitsemaan nyt sitten veloituspäivä. Eli rahastoihin voi tosiaan valita täältä minkä päivän haluaa, mutta ETFille tosiaan se on aina toi kuukauden 5. päivä, kun se ETF-kuukausisäästösopimus toteutuu. Mutta rahastoille täältä voi itse valita minkä päivä vaan. Ja sitten kun ollaan päivämäärä valittu, niin voi painaa hyväksy ja luo sopimus. Ja näin kuukausisäästösopimus on luotu. Ja sitten klikataan valmis. Ja täältä nyt nähdään, että meillä on nyt 2 kappaletta näitä kuukausisäästösopimuksia täällä. Tästä kynäkuvakkeesta päästään muokkaamaan, eli jos jossain kohtaa haluaisi vaihtaa rahastoa tai summaa, niin täältä kynäkuvakkeesta pääsee muokkaamaan. Sitten jos halutaan poistaa tämä kuukausisäästösopimus, niin se onnistuu sitten klikkaamalla tätä roskakorikuvaketta. Ja klikataan poista. Ja näin. Täällä on näin jäljellä tämä 1 kuukausisäästösopimus. Ja tosiaan näiden kuukausisäästösopimusten muokkaaminen ja poistaminen on täysin maksutonta, että milloin vaan voi käydä muokkaamassa tätä sopimusta. Ja jos haluat tehdä esimerkiksi ylimääräisen oston, eli
kuukausisäästösopimuksen ulkopuolella, niin tästä voi vielä manuaalisesti klikata osta, niin pääsee ostamaan sitten tämän kuukausisäästösopimuksen niin kuin mukaisesti vielä itse sitten. Ja sitten seuraava sivu täältä, eli yhtiötapahtumat ja osakeannit. Eli tästä ihan ensimmäisenä löytyy omat yhtiötapahtumat, eli jos sun jollain omistuksella olisi vaikka uusi merkintä käynnissä, niin sitten tässä alapuolella löytyy se. Ja tosiaan tässä oikealla olisi tämmöinen samanlainen kohta, tämmöinen lue ehdot ja vastaa, ja siitä klikkaamalla pääsisit sitten vastaamaan siihen omaan yhtiötapahtumaan. Tosiaan näistä uusmerkinnöistä löytyy ihan erillinen video, johon pääset tämän videon kuvauskentästä sitten. Seuraavana löytyy tämä vastaukseni-osio, eli sitten kun sä oot tästä painanut ensin lue ehdot ja vastaa, niin siirtyy se tähän vastaukseni kohdan alle. Ja täältä löytyy sitten lisää näitä listautumisanteja ja uusmerkintöjä, jotka on käynnissä tällä hetkellä, eli muut yhtiötapahtumat löytyy sitten täältä. Ja jatketaan täältä, eli seuraava on täällä seurantalistani. Eli jos haluaa seurata jotain tiettyjä osakkeita esimerkiksi, niin tänne voi luoda itselleen tämmöisen seurantalistan. Eli täältä löytyy ne kaikki omat seurantalistat. Täältä voi luoda uuden sellaisen, antaa sille oman nimen ja tallentaa tosta. Eli täältä voi luoda tämän listan. Ja tästä lisää listalle painamalla, niin saat lisättyä tänne lisää osakkeita. Ja tästä pääset muuttamaan nimeä ja poistamaan sitten kyseisen listan. Eli kun on valinnut tämän oman seurantalistan tähän, niin täältä löytyy ensinnäkin nämä kaikki osakkeet ja lisätietoa sitten esimerkiksi tuotto välilehdeltä ja sitten tämmöinen tunnuslukuvälilehti, niin täältä löytyy lisätietoa näistä seurantalistalla olevista osakkeista. Ja tässä sama, että painaa tätä kohtaa nimi, niin saa sitten järjesteltyä nämä aakkosjärjestykseen. Ja täältä sivun oikeasta laidasta niin pääsee sitten, jos haluaa lopettaa jonkun tietyn osakkeen seuraamisen, niin täältä roskakorikuvaketta painamalla saa poistettua sen täältä listalta. Sitten mennään eteenpäin, eli seurantalistan jälkeen löytyy kurssihälytykset. Eli täältä voi sitten luoda kurssihälytyksen täältä oikeasta ylänurkasta. Täältä valitaan osake ensin ja sen jälkeen valitaan kurssi. Tähän voi laittaa näin ja sen jälkeen, kun tämä kurssihälytys on luotu, niin sä tulet vastaanottaa tämmöisen kurssihälytyksen Nordnet-sovelluksen kautta, kun kurssi on pienempi tai yhtä suuri kuin se, minkä sä oot tähän asettanut. Ja tässä tosiaan näet sun aktiiviset asetetut kurssihälytykset ja sitä kynäkuvaketta klikkaamalla pääset muokkaamaan ja roskakorikuvaketta painamalla sitten poistamaan tämän kyseisen kurssihälytyksen. Eli seuraavaksi mennään täältä sivuni kohdasta tänne rahansiirtoihin, eli tästä löytyy pikalinkit talletuksen nosto- ja sisäisiin siirtoihin, mutta ne löytyy myös klikkaamalla täältä talletuskohdasta, eli täältä löytyy sitten kaikki rahansiirtoon liittyvät sivut. Tänne rahansiirtosivulle pääsee myös täältä oikeasta ylänurkasta kohdasta siirrä rahaa. Eli täältä pääset tekemään talletuksen Nordnet-tilille, eli ensimmäisenä valitaan tämä tili, mille talletus halutaan tehdä. Sen jälkeen valitaan summa ja sitten täältä voi tehdä esimerkiksi reaaliaikatalletuksen tai sitten viitesiirtotalletuksen, mutta aloitetaan tästä reaaliaikatalletuksesta. Tämä reaaliaikatalletus näkyy tosiaan heti salkussa ja se on kuin mikä tahansa verkossa tehty ostotapahtuma. Eli tästä klikataan reaaliaikatalletus, jonka jälkeen valitaan oma pankki. Tästä voidaan valita vaikka ensimmäinen. Sitten kun me klikataan tätä tee talletus, niin siihen avautuu sen pankin sivut. Tosiaan tämä reaaliaikatalletus vahvistetaan sitten omilla verkkopankkitunnuksilla. Jos reaaliaikatalletus ei tosiaan heti näy salkussa, niin ei hätää. Se saapuu ihan parin päivän kuluttua sitten viitesiirtotalletuksena sun salkkuun. Huomioithan myös, että reaaliaikatalletus ei ole käytössä kello 22.45–8.00. Eli siihen aikaan ei kannata tehdä reaaliaikatalletusta, jos haluaa rahan näkyvän heti salkussa. Ja sitten täältä löytyy tämmöinen toinen reaaliaikatalletusvaihtoehto, eli Trustly. Ja jos olet tosiaan oma säästöpankin asiakas, niin Trustlyn kautta voit tehdä reaaliaikatalletuksen. Ja sitten kolmantena vaihtoehtona täältä löytyy tämmöinen viitesiirtotalletus. Ja tosiaan tämä viitesiirtotalletus toimii sitten samalla tavalla kuin laskuja maksaessa, eli mennään sieltä oman pankin kautta ja lisätään maksutiedot. Eli
täältä valitaan ensin se oma pankki ja sitten tähän saadaan nämä maksutiedot talletusta varten. Eli mennään sitten omaan pankkiin tekemään se talletus. Ja tärkein tässä on tämä salkkukohtainen viitenumero. Eli ilman tätä viitenumeroa raha ei kirjaannu sun salkkuun. Eli se on hyvä huomioida, että lisää tämän viitteeksi. Ja jos siitä viitesiirtotalletuksesta jostakin syystä ei jäänyt nyt puuttumaan se salkkukohtainen viitenumero, niin lähetäthän kuvan maksukuitista tänne meidän asiakaspalveluun. Eli tosiaan, jos sä haluat tehdä yksittäisen talletuksen, niin tämä reaaliaikatalletus on hyvä vaihtoehto siihen. Ja tosiaan, jos haluat automatisoida sun säästämisen, niin kannattaa mennä tekemään omaan pankkiin tämmöinen kuukausittain toistuva viitesiirtotalletus. Ja pieni vinkki tähän väliin, eli jos olet aloittanut tuon kuukausisäästämisen jo täällä meidän palvelussa, niin sitten kannattaa pitää huoli, että tämä raha tosiaan tulee hyvissä ajoin tänne Nordnetin arvo-osuustilille, jotta tämä kuukausisäästösopimuksen mukainen säästäminen voidaan toteuttaa. Sitten siirrytään tänne sisäisiin siirtoihin, eli täältä voi tehdä niin kuin salkkujen välillä sisäisen siirron. Eli tässä valitaan mistä salkusta ja mihin. Ja tässä näkyy se saldo ja käytettävissä oleva summa siirtoa varten. Sitten tähän asetetaan se summa ja sitten klikataan tee sisäinen siirto. Ja tähän alle tosiaan tulee sitten kaikki sun tekemät siirrot salkkujen välillä. Sitten seuraava on tämmöinen kuin yhdistä vastatili. Ja tosiaan tältä sivulta pääset sitten yhdistää itselle vastatilin. Eli vastatili tarvitaan siinä vaiheessa, kun ollaan tekemässä nostoa. Eli tässä valitaan se tili, mille halutaan se nosto tehdä, eli oma pankkitili. Ja hyvä huomioida, että jos on yrityksestä tai alaikäistä kyse, niin tarvii täyttää tämmöisen lomakkeen, jotta vastatili saadaan lisättyä. Täysikäiset henkilöt voivat sitten tältä sivulta käydä lisäämässä itselleen oma vastatilin. Seuraava on tämä nostosivu, eli täältä pääset nostamaan rahaa. Täältä valitaan ensin, miltä tililtä rahan nosto tehdään. Sitten valitaan tili, eli tässä nytten edellisellä sivulla, kun käytiin, niin siellä lisättiin se vastatili ja nyt se vastatili löytyy sitten tästä. Ja jos tosiaan tuut suoraan tälle sivulle, etkä ole yhdistänyt vielä vastatiliä, niin voit sen vielä tästä tehdä. Eli tässä lukee yhdistä vastatili, niin sitä klikkaamalla pääset lisäämään itselle sen pankkitilin, mille haluat, että rahan nosto tapahtuu. Ja tosiaan kun nämä tilit on valittu, niin syötetään summa ja sen jälkeen klikataan vahvista nosto. Ja nostot käsitellään tosiaan 2 kertaa päivässä, 10.45 ja 14.15. Ja on hyvä huomioida, että yleisesti ottaen näissä rahan nostoissa kestää noin 1-2 pankkipäivää. Ja avoimet nostopyynnöt löytyvät sitten täältä alempaa. Tämä päiväkohtainen nostoraja on 100 000 euroa, ja jos haluaa nostaa yli 100 000 euroa, niin löytyy sitten erillinen nostopyyntölomake sitä varten. Jos olet avannut tämmöisen valuuttatilin ja olet tekemässä nostoa, niin huomioithan, että nosto tehdään sieltä sun eurotililtä. Eli siinä on hyvä pitää huoli, että eurotilillä on tarpeeksi katetta, eikä esimerkiksi rahavarat ole sitten dollareissa tai kruunuissa. Sitten täältä sivun yläotsikon alta löytyy tämmöisiä erilaisia raportteja, eli salkkuraportti löytyy ihan ensimmäisenä. Täältä taas sivun yläosasta voidaan valita se tili, miltä tämä salkkuraportti halutaan, ja tästä valitaan sitten aikaväli. Voidaan asettaa haluama aikaväli tähän ihan ensin. Ja sen jälkeen tähän tulee tätä yleistietoa, eli täältä löytyy jakauma ja tuotto ja riski ja tulos, eli tämmöiset erilaiset otsikot löytyy sitten tästä salkkuraportista. Ja täältä oikeasta ylänurkasta voit sitten luoda itsellesi PDF:n tästä salkkuraportista. Sitten jatketaan eteenpäin, eli täällä on tämmöinen kuin vakuutusote. Eli tämä vakuutusote on sitten sitä varten, jos sulla on sijoitusvakuutustili avattuna, niin täältä löydät vähän tämmöisen niin kuin vuositiliote-tapaisen raportin sitten sijoitusvakuutukselle. Jatketaan eteenpäin tänne vuositiliotteeseen, eli tänne tulee sitten aina jokaisesta salkusta tämmöinen oma vuositiliote. Ja tästä valitaan tosiaan taas tili ja vuosi, miltä vuodelta haluaa tämän vuositiliotteen itselle tulostaa, ja sitten tästä klikkaamalla niin saat avattua itselle tämän tiliotteen. Ja myös vuosikuluraportti löytyy sitten tästä vierestä. Vuositiliotteen löydät tältä sivulta sitten alkuvuodesta. Seuraavaksi mennään sitten tänne 9a-raporttiin, eli meidän veroraporttiin. Täältä ensin oikeasta ylänurkasta voit taas valita sen tilin, mitä haluat tarkastella. Tänne tosiaan kerätään luovutusvoitot ja tappiot, ja tämä on semmoinen, mikä me välitetään aina verottajalle vuoden lopussa, eli sun ei itse tarvitse raportoida verottajalle mitään erikseen. Tarkistathan vielä kuitenkin itse, että verottajalta saadut tiedot ja 9a-raportti täsmäävät. Ja seuraavaksi sitten täältä löytyy tämmöinen kuin ostoerittäin. Eli ensimmäisenä tähän avautuu pörssilistatut
Ja sen jälkeen sä voit täältä käydä vielä vaihtamassa rahastot, eli näet myös Ostoerittäin nämä rahasto-ostot. Ja tälle Ostoerittäin-sivulle pääset myös omistukset sivun kautta. Sitten täältä löytyy seuraavaksi osinkoraportti, otsikko, ja se vie tosiaan tänne tilitapahtumiin. Eli täältä voi sitten valita nämä tilitapahtumat ja viedä tuonne Exceliin tai PDF-tiedostoon. Eli saa itselleen luotua täältä raportin sitten osingoista. Sitten jatketaan eteenpäin, eli täällä on ensimmäisenä oma profiilin ja asetukset. Eli täältä löytyy profiilin tietoja. Täältä voi käydä muokkaamassa puhelinnumeroa tai sähköpostiosoitetta, jos ne muuttuu. Ja näin täältä löytyy yleistä tietoa profiilista. Täältä ylhäältä klikkaamalla saa tilin tiedot auki. Eli täältä voi taas valita, mitä tiliä haluaa tarkastella. Täältä löytyy salkun numero, esimerkiksi sitten tämä viitennumero, joka tarvitaan siinä viitesiirtotalletuksessa. Ja sitten arvo-osuustilin numero. Sitten täältä löytyy tilaukset kohta. Ja täältä tilaukset kohdan alta löytyy kaikki lisäpalvelut, mitä voi tilata, eli reaaliaikaista kurssidataa esimerkiksi. Sitten jatketaan eteenpäin tänne asiakastuntemus-välilehdelle. Eli täältä löytyy tämmöiset asiakastuntemuskyselyt, jotka täytyy säännöllisen väliajoin käydä vahvistamassa ja päivittämässä, mikäli sinne on tullut muutoksia. Eli nämä on hyvä pitää ajan tasalla. Ja viimeisenä tietämystestit, eli jos haluaa käydä kauppaa vähän monimutkaisimmilla tuotteilla, instrumenteilla, esimerkiksi varanteilla tai sitten hankkia kaupankäyntiluoton itselleen, niin täältä tulee käydä tekemässä tämmöinen tietämystesti. Ja tosiaan täällä on tämä omat tilaukset, eli se sivu, mikä me käytiin tuossa hetki sitten läpi, tilaukset. Sama sivu löytyy täältä. Ja sitten kolmantena tässä profiili alla on viestit. Eli täältä pääsee tarkastelemaan sulle lähetettyjä viestejä ja sitten pääsee myös lähettämään uuden viestin täältä oikeasta ylänurkasta. Eli uusi viesti, valitaan aihe ja sitten täältä vielä tarvitsetko vielä apua, niin uusi viesti. Ja täältä pääset sitten kirjoittamaan meidän asiakaspalveluun uuden viestin. Ja tänne viesteihin pääsee myös täältä oikeasta ylänurkasta kohdasta viestit. Sitten jatketaan tänne pörssit ja markkinat kohtaan, eli täältä pörssi tänään. Täältä löytää pörssi ja pörssikurssit tältä päivältä. Täällä on nyt valittuna Suomi. Täältä voi valita esimerkiksi maailman tai Ruotsin, Norjan, Tanskan. Nyt kun meillä on tämä maailma valittuna, niin täältä löytyy sitten tämän päivän vaihdetuimmat täältä alhaalta. Täältä voi käydä muokkaamassa, valita jonkun eri listan, eli esimerkiksi Nasdaq Helsinki, suurimmat yhtiöt, eli täältä löytyy sitten vaihdetuimmat tänään. Sitten samanlainen nouset ja laskijat, eli täältä voi valita jonkun toisen listan, OMX Helsinki esimerkiksi tästä kun valitsee, niin saa nousijat ja laskijat tämän päivän osalta. Täällä on vielä tämä indeksit, eli tässä löytyy vain markkinatietoa tältä päivältä ja sitten markkinatapahtumia tältä päivältä ja klikkaamalla pääsee sitten lukemaan lisää. Sitten jatketaan tänne listautumisanteihin, eli täältä löytyy vain lisätietoa listautumisanneista ja niihin osallistumisesta. Sitten uutiset sivulta voi käydä etsimässä esimerkiksi omien yhtiöiden uutisia klikkaamalla omat uutiset kohtaa. Sitten voi valita, täältä voi ihan etsiä hakusanalla tai lähteen perusteella. Täältä löytyy sitten erilaisia uutisia ja klikkaamalla tosiaan pääsee lukemaan lisää. Sitten analyysit-sivu ja tältä sivustolta tosiaan löydät lisätietoa Nordnetin tarjoamista lisäpalveluista. Jatketaan eteenpäin, eli täällä löytyy sitten seuraavaksi osakeideat. Eli täältä voi lähteä katsomaan tämmöistä trendaavia listoja, eli täällä on esimerkiksi kuukausittain osinkoa maksavat osakkeet, täältä pääsee lukemaan sitten lisää niistä. Tältä sivulta tosiaan löytyy lisää osakeideoista. Ja tällaiset vastaavanlaiset sivut löytyy myös rahastoille, eli rahastoideat täältä ja ETF-sijoitusideat täältä. Jatketaan eteenpäin tänne osakekursseihin, eli täältä löytyy kaikki Nordnetin tarjoamat osakkeet. Täältä sivun ylhäältä voi sitten etsiä nimellä, tai sitten voi suodattaa, eli käyttää erilaisia suodattimia, valita markkinan, tai missä se on listattuna, tai sitten muita suodattimia löytyy vielä täältä. Ja tästä voi just nimen perusteella sitten klikkaamalla tätä nimikohtaa, niin saa aakkosjärjestykseen nämä osakkeet. Täältä tosiaan löytyy vielä näitä suosittuja suodattimia, eli voi esimerkiksi katsoa tämä vaihdetuimmat tänään, niin saa ne tähän alle sitten. Sitten jatketaan eteenpäin tietoa osakesijoittamisesta sivulle, eli täältä löytyy yleisesti vaan lisätietoa ja askel askeleelta tämmöinen opas osakesijoittamisen aloittamiseen. Eli täältä voi käydä
lukemassa lisää. Ja tämmöinen samanlainen sivu tietoa osakesijoittamisesta niin löytyy myös vastaavanlainen rahastoille, eli tietoa rahastosijoittamisesta täältä ja tietoa ETF-sijoittamisesta täältä. Sitten siirrytään tänne rahastoihin, eli tosiaan täältä löytyy kaikki Nordnetin tarjoamat rahastot. Samannäköinen sivu kuin osakkeille, eli nimellä voi etsiä eri suodattimia löytyy täältä, eli voi valita rahastotyypin, esimerkiksi indeksirahaston tuosta noin, niin filtteröi tämä sivu sulle kaikki indeksirahastot tähän alle. Ja sitten eteenpäin, eli täältä ETF-pörssinoteratut rahastot sivulta, niin löydät kaikki Nordnetin tarjoamat ETF:t. Sama homma, eli täältä nimikohdasta, hakukohdasta voi etsiä tuotteita ja täältä voi myös eri suodattimilla sitten filtteröidä. Eli täältä voi esimerkiksi rahastotyyppiä tai kategoriaa tai yhtiötä valitsemalla niin saa sitten filtteröityä näitä hakuja. Täältä pörssit ja markkinat alta löytyy sitten myös lisätietoa näistä Nordnet Markets viputuotteista ja muista viputuotteista. Eli yksityiskohtaisemmin näistä kaikista tuotteista löydät klikkaamalla täältä näin. Nämä on tosiaan monimutkaisempia tuotteita ja jotta niillä voi käydä kauppaa, niin tulee tietämystestit olla tehtynä. Sitten siirrytään tänne palvelut yläotsikon alle. Eli tässä ensin on tietoa kaikista tileistä ja salkuista. Eli täältä voit käydä lukemassa sitten lisää kaikista eri tilityypeistä ja pääset myös avaamaan niitä tilejä, kun klikkaat tästä esimerkiksi osakesäästötilin, niin pääset sieltä sivulta sitten avaamaan myös sellaisen, mikäli haluat. Ja sama pätee tosiaan tähän osakerahastosalkkuun, eli arvo-osuustiliin ja talletustiliin ja sijoitusvakuutukseen. Sitten siirrytään eteenpäin tänne hinnastoon. Eli täältä hinnastosivulta löydät sitten kaupankäyntihinnaston. Ja tosiaan tähän kaupankäyntihinnastoon liittyen, niin mitä enemmän käyt kauppaa, sitä edullisempaa se on sinulle. Ja tässä on eriteltynä nämä meidän tasot. Ja täältä löytyy myös tämä erikoishinnasto, eli uusille asiakkaille, Active Trading ja Private Banking asiakkaille. Sitten täältä löytyy tosiaan palkkiot kaikilla markkinoilla. Eli täältä löytyy esimerkiksi Pohjoismaiden markkinoilla kaupankäyntihinnat ja Yhdysvalloissa ja Kanadassa ja Euroopassa sitten. Eli täältä löytyy lisää näitä kaupankäyntihintoja. Sitten kun mennään alaspäin, niin löytyy korot ja luotot, eli löytyy oma hinnasto laina- ja talletuskoroille. Sitten löytyy esimerkiksi just näille lisäpalveluille. Lisäpalveluiden hinnasto löytyy myös täältä. Ja täältä löytyy sitten vielä muut toimenpidemaksut täältä alempaa. Jos hinnastoon liittyen vielä joku askarruttaa, niin kannattaa suunnata tälle sivulle. Täältä löytyy kattavasti tietoa kaikista hinnastoista. Seuraavaksi täältä löytyy sitten tämä luotot ja lainat sivu, eli täältä löytyy vielä lisätietoa sijoituslainasta ja jos haluaa itselleen tätä kaupankäyntiluottoa hakea, niin täältä pääsee sitten etenemään. Sitten jatketaan tänne meidän muihin palveluihin. Jos sulla on vähintään 200 000 euroa sijoitettavaa varallisuutta Nordnetissa, niin silloin sulle voidaan kytkeä tämmöiset Private Banking-edut. Ja Private Banking-palvelusta löydät lisätietoa tältä sivustolta. Mennään eteenpäin, eli jos käyt kauppaa aktiivisesti, niin täältä löytyy lisätietoa Active Trading-etuohjelmasta aktiivisille tradeajille, joille tämä kaupankäynti on edullisempaa. Seuraava yläotsikko oppia inspiroidu, eli nyt jos haluaa päästä oppimaan ja inspiroitumaan, niin täältä löytyy sitten blogia ja podcastia ja videomateriaaleja sitten. Ja nyt jos vielä haluaa sitten oikein oppia sijoitusguruksi, niin täältä Nordnet-koulusta pääset ihan sijoittamisen alkeista alkaen liikkeelle sitten. Eli täältä löytyy siis kaikkea sijoittamiseen liittyvää oppimateriaalia. Ja täältä löytyy vielä uutis- ja aamukirje, eli jos haluat pysyä ajan tasalla tarjouksista ja sijoitusmaailman uutisista, niin täältä voit sitten tilata uutiskirjeen sähköpostiin tai aamukirjeen tai vaikka molemmat. Sitten täältä asiakaspalvelu yläotsikon alta löytyy nämä usein kysytyt kysymykset, eli tänne voi kirjoittaa kysymyksen tai etsiä täältä valmiiksi kategoroidusta osiosta. Ja täällä on tosi kattava kysymyspankki, eli täältä löytyy varmasti vastaus sun kysymykseen. Esimerkiksi tähän voi kirjoittaa rahastotoimeksianto, ja tällä hakusanalla tulee sitten kaikki nämä eri kysymykset tähän liittyen. Ja sitten kun klikkaa, niin täältä saa esimerkiksi tämmöisen vastauksen, että rahastotoimeksiannon merkintä ja lunastus näkyy salkussa arviolta 2-7 pankkipäivän kuluessa, jos ihmettelee, että rahastotoimeksianto ei heti näy salkussa.
Asiakaspalvelu yläotsikolta löytyy myös lomakkeet-sivu, eli täältä löytyy kaikki Nordnetin lomakkeet aihepiireittäin. Eli jos haluat esimerkiksi valtuuttaa jonkun toisen henkilön sun salkkuun, niin täältä valtakirjat kohdan alta niin löytyy valtakirja. Ja nämä löytyy täältä digitaalisessa muodossa ja sitten myös vielä paperilomakkeina. Ja jos lähettää paperilomakkeena, niin tässä ylhäällä löytyy meidän vastauslähetysosoite, jonne voi sitten postimaksutta lähettää paperilomakkeita. Nyt meillä on sitten nämä Nordnetin sivut hallussa, eli ollaan käyty kaikki sivut läpi ja palvelut ja tiedetään, mistä löytyy mitäkin ja ollaan siirretty rahaa. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että nyt tälle rahalle pitäisi tehdä jotain, eli nyt lähdetään tekemään ostotoimeksiantoa. Eli nyt ollaan täältä sivuni kohdasta aloitettu, menty koko tämä rivi läpi ja nyt siirrytään ihan tänne oikeaan laitaan, eli etsi-kohtaan. Ja täältä nyt sitten etsitään se arvopaperirahasto, mitä halutaan ostaa. Tässä tapauksessa käydään nyt läpi ensin, miten tehdään toimeksianto osakkeelle tai ETF:lle. Eli valitaan tämä osake tästä ensimmäisenä. Klikataan, päästään tähän instrumenttisivulle. Täältä tosiaan löytyy viimeisin hinta, päivän ylin ja alin. Täältä löytyy graafi. Täältä voi taas samalla tavalla vaihtaa näitä. Eli 6 kuukauden ajalta saa tämän graafin tai 3 kuukauden ajalta tai vuoden alusta esimerkiksi. Ja tätä graafia pääsee myös muokkaamaan tästä asetukset kohdasta. Eli täällä on täällä lisää asetuksia, eli saadaan esimerkiksi kynttilägraafi tai viivagraafi tai näin. Ja tästä löytyy sitten tosiaan nämä tarjoustasot ja viimeisimmät kaupat. Ja vielä täältä alhaalta instrumenttisivulta löytyy uutiset ja analyysit ja seuraava osingon maksupäivistä löytyy tietoa tästä. Ja tässä ollaan nyt tässä yhtiön yleisnäkymässä. Täältä löytyy vielä lisätietoa sitten yhtiöstä, eli tunnuslukuja ja tilinpäätöstietoja löytyy täältä. Ja nyt kun lähdetään tekemään sitä ostotoimeksiantoa, niin täältä oikealta ylhäältä painetaan Osta-painiketta. Ja täältä valitaan ensin tili, minne osto tehdään. Sitten valitaan kappalemäärä, eli tähän voi tästä plussamerkistä painamalla voi lisätä näitä kappalemääriä, tai sitten voi itse kirjoittaa tähän kenttään. Sitten valitaan kurssi tästä näin. Ja tässä alla tosiaan näkyy sitten tämä kappalemäärä kertaa sitten tämä kurssi. Eli tähän tulee tämä summa. Se ei tosiaan vielä ole se loppusumma, mutta tässä välissä näkyy paljonko kappalemäärä kertaa kurssi olisi. Ja lähtökohtaisesti toimeksiannot ovat voimassa päivän loppuun asti, mutta jos haluaa, että toimeksianto on voimassa pidempään, niin täältä voi käydä sitten muokkaamassa sitä. Ja tähän tulee vielä tosiaan transaktiovaluutanvaihtomaksu, eli se kaupankäyntikulu tässä tapauksessa tulee tähän. Ja tässä on vielä yhteenlaskettu summa sitten, että paljonko tämän toimeksiannon toteutus tällä kurssilla tulisi maksaa. Ja sen jälkeen, kun on tarkistanut, että kaikki on niin kuin pitää, niin sitten painetaan tästä ostopainikkeesta. Eli sitten kun olet klikannut tästä ostokohdasta ja hyväksynyt tämän toimeksiannon, niin sitten siirrytään tänne ihan sivun yläreunaan, eli toimeksiannot kohtaan. Ja kun sitä klikkaamalla, niin näet sun kaikki aktiiviset toimeksiannot täältä, eli se ilmestyy tähän näin. Ja kun kauppa on toteutunut, löytyy se sitten täältä sivulta. Eli sieltä tilitapahtumista näkyy sitten seuraavana päivänä tämä toteutunut kauppa. Jos teet useampia toimeksiantoja kerrallaan, niin huomioithan, että välityspalkkio velotetaan vasta seuraavan yön aikana. Eli pidä huoli, että sulla on riittävästi rahaa tilillä. Ja jos haluat myydä osaketta, niin onnistuu se tästä ostopainikkeen vierestä myy-painiketta painamalla. Ja tähän täytetään samat tiedot kuin tuohon ostokohtaan, eli valitaan tili ja kappalemäärä ja kurssi. Ja sitten täältä alhaalta myy. Ja tämä sama ohjeistus pätee myös ETF-rahastoihin, sillä ne ovat pörssilistattuja tuotteita, niin samalla tavalla onnistuu osto ja myynti. Ja nyt käydään vielä läpi rahastotoimeksiannon tekeminen. Eli täältä etsi-painikkeesta etsitään meidän rahasto. Eli nyt ollaan tässä rahaston yleisnäkymässä. Täältä löytyy graafi tästä keskeltä. Rahaston suurimmat omistukset, sektorit, alueet löytyvät täältä. Niitä voi tarkastella lisää. Ja sitten tunnusluvuista löytyy vielä täältä. Ja ennen ostoa on hyvä tutustua vielä tarkemmin rahastoon, ja täältä löytyy sitten avaintietoasiakirja klikkaamalla tästä lataa. Ja rahastotoimeksiannon tekeminen tapahtuu täältä oikeasta ylänurkasta Osta-painikkeesta.
Eli samalla tavalla valitaan tili ensin. Sitten valitaan seuraavaksi tähän summa. Tähän nyt tuli tämmöinen ilmoitus, että saldo ei riitä toimeksiannon tekoon, eli tässä kyseisessä salkussa ei ole riittävästi ostovoimaa tämän toimeksiannon tekemiseen, mutta tähän laitetaan siis se summa, millä haluaa tätä rahastoa ostaa. Ja tähän tosiaan tulee sitten lisätietoa vielä, ja merkintäpalkkiohan on 0 euroa, eli Nordnetissä käyt kauppaa rahastoilla ilman välityspalkkioita. Ja sitten kun olet valmis, niin klikkaat tästä ostopainiketta. Rahastotoimeksiannot lähetetään rahastoyhtiöille kerran päivässä. Ja jos sä teet sun rahastotoimeksiannon ennen kello 13.00, niin toteutuu se rahastotoimeksianto yleensä 1-3 pankkipäivän kuluessa. Ja sitten taas, jos haluat myydä rahasto-osuuksia, niin se tapahtuu tästä myy-painikkeen kohdalta. Eli myyntitoimeksiannon tekeminen tapahtuu samalla lailla kuin tuo ostotoimeksianto, eli valitaan tuo tili. Kun tili on valittu, niin sitten valitaan, kuinka suuri osuus omistuksista halutaan myydä, ja sen voi tosiaan valita tähän prosentteina tai sitten euromääräisesti. Ja kun olet syöttänyt summan tai prosenttiosuuden, niin sitten tästä myy-painikkeesta niin saat myytyä rahasto-osuutesi. No niin, eli nyt me ollaankin käyty Nordnetin sivut läpi kattavasti, eli nyt ollaan valmiita kirjautumaan sitten ulos täältä, eli se tapahtuu oikeasta ylänurkasta klikkaamalla kirjaudu ulos. Toivottavasti mä oon nyt vastannut kaikkiin sun kysymyksiin, ja jos en, niin se löytyy ihan varmasti meidän usein kysytyistä kysymyksistä. Jos se vastaus ei kuitenkaan vielä löytynyt sieltä UKK:sta, niin toki voit olla yhteydessä meihin. Jos sä koit tämän videon hyödylliseksi, niin muista jättää peukku. Kiitos ja nähdään seuraavilla videoilla. Moikka!